Morjes, mä olen Salosen Seppo, ympäristö- ja lupatoimialan suunnittelu- ja kehittämisyksikön päällikkö. Ympäristötyö ei ole pelkkää luvittamista, vaan esimerkiksi meidän väki huolehtii muilla keinoin siitä, että porilainen ympäristö olisi viihtyisää ja porilaiseen luontoon olisi helppo päästä. Me ollaan esimerkiksi rakenneltu tämmöisiä luontoreittejä ja luontotorneja ympäri Poria. Tuonne torniin voi kavuta vaikka katsomaan lintuja, mutta vähintäänkin sieltä näkee hienon maiseman.